26% on viimeisen 10 kilometrin aikana ollut toistaiseksi Andis Lexinä kärkipäässä johdattanut tätä kaksikkoa tämän yleisömeren keskellä. Ja varmasti tulee Contadorelta vielä toinen isku. Jos hän siihen on vain kykenevä. Tuo oli kyllä sen megaluokan isku, että se kyllä tuntuu tosi pitkään, kun tässä nyt ei sitten kuitenkaan päästä palauttelemaan. Ja nyt liput pitäisi pitää sillä tavalla poissa, ettei ne häiritsisi pyöräilijöitä. Niin, ja nyt tullaan myös sille osuudelle tämä viimeinen 3 kilsaa, että on niin paljon porukkaa, että tuo iskun tekeminen alkaa tulla aika vaikeaksi. Siellä on jo sellaisia kohtia, missä ei ihan pysty ajamaan niin kovaa kuin haluaisi. Siinä oli myös lisää näitä upeita, maailman komeimpia lippuja. Borat on tullut myös tänne sitten kannustamaan näitä huippupyöräilijöitä. 8 sekuntia, ei hyvityssekuntia, eli 8 sekuntia pitää olla miesten välistä eroa. Ja Melchov yrittää nyt ensimmäistä kertaa nähdä, mitä tänne kuuluu. Ero on 1.47, niin Melchov yrittää. Hänen on saatava eroa 13 sekuntia Samuel Sancheziin. Edelleen tanssitaan irti satulasta ja jälleen sitten revanteri takaisin. Kovin vähin menee ennen kuin loppuu tämäkin etappi. Epäilenpä, että kyllä molemmat ovat sitten niin äärimmäisessä punaisella siellä ihan laitapuolella. Kyllä molempien pyöräilyssä nyt jo selvästi näkyy, ei Contadorkaan yhtä kauniisti aja irti satulassa. Kyllä hän on joutunut sitten tähän luxemburgilaisen pätsiin. Pätsistä tietysti maksaa yhtä lailla Andy. Hän katsoo jälleen kerran Contadorin kasvoihin. Lukee siitä, yrittää lukea jotain tietoja. Rintarinnan tullaan. Olisiko tässä tulossa sitten Andis Lekille uran toinen Tour de Francein etappivoitto? Se ehkä ei kuitenkaan tunnu niin kovin hyvältä, jos tuo keltaisuuden espanjalainen Contador tulee siinä saman tien sitten maaliin. Contadorkaan ei tietysti kokemuksiensa tukeutuen ole sitä viimeistä polkaisua suorittanut tällä etapilla. Sumuusenku vain tihenee. Aivan samalla tavalla kuin varmasti jo päässä sumenee näillä kärkimiehillä. Vaarallista, mutta ymmärretään tätä innostumista, kun on täällä ollut kylmissään oltu varmaan 10 tuntia. Ja näillä hetkillä nousu jyrkkenee sitten siihen 9%, mitä se on aina huipulle saakka. Valitettavasti kun ei nyt nähdä tätä nousun muotoa, tätä karuutta, joka juuri näillä paikeilla on. Vajaa 2 kilometriä jäljellä. Milloin tulee sitten se viimeinen raju isku? Enpä usko, että kuitenkaan tällä tavalla näin suotuisasti tullaan maaliviivan yli. Näette kuinka moottoripyörän valo tuo jo valoa sen verran pimeitä täällä on, kun Armstrong 8 siinä sitten jälleen on kannustamassa. Etappivoitostahan tämän kaksikko taistelee sitten ihan viimeiseen rippeeseen saakka, koska nyt se on myös tavallaan sitten sellainen kuningasmeriitti, että kumpi vei kaksinkamppailun. Toden totta, ja vasta toista kertaa piirretään jommankumman nimi Tour de Francein historiakirjaan silloin kun etappi päättyy Tourmalelle. Andy on kyllä osoittanut suuruutensa tällä etapilla. Nyt 9% osuus. Se viimeinen tuskaa tuottava, hirmuinen raateleva nousu. Reilu kilometri jäljellä, liian myöhään kyllä jää tuo ratkaisu. Ei tässä tule millään niitä sekunteja näin eroa. Ei tule, ei kyllä.
vaikka tietysti kilpailun jännityksen kannalta se oli suorastaan suotavaa, jotta tämänkin päivän jälkeen olisi entistäkin enemmän jännitettävää, mietittävää, toivottavaa. Hakim Rodriguez innostuu sitten tällä taka-ajavassa ryhmässä, jossa hänen perässään tulee sitten neljäntenä oleva Denis Menchov, joka ei myöskään saa eroa sitten Samuel Sancheziin, kun Roman Kreutzige joutuu nyt sitten vähän antautumaan. Nyt on Kreuziger kyllä tosi tiukilla. Onko nyt sitten oikea välitys molemmilla, kun lähtee tuo viimeinen puristus? Yleisömassa on kyllä niin tiheä, että sinne suorastaan joutuu syöksymään. Moottoripyörät tekevät kaikkensa. Näette, että viimeinen kilometri alkaa. Vain 1000 metriä on nyt sitten aikaa tämän päivän etapilla. Ja yksi serpenttiinikurva siellä vielä on. Valkopaitainen Annies-Lek edelleen pitää nuorten kilpailun johtaja. Tanskalaisjoukkue Saxo Bankin luxemburgilainen 25-vuotias. Voittoa puolustava espanjalainen Alberto Contador on kuitenkin kuin liimaantuneena tuon hänen pyöränsä tuntumaan. Tuosta on vaikea hyökätä tuolta parhaalta kiripaikalta, koska kun tämä ränni on niin kapea. Ihmettelen mellakkaita vielä tässä kohtaa. No nyt sitä sitten tulee. Nyt on sitten suurin piirtein 500 metriä vielä huipulle matkaa. Baskiin kansallisliput siinä heiluvat. Tänne on tultu Espanjasta, tänne on tultu Suomesta, tänne on tultu joka puolelta todistamaan paikan päälle tätä huikeaa kamppailua. Maailman parhaat pyöräilijät taistelevat tällä raatelevalla etapilla. Ja nyt tuo taka-ajavan ryhmä lähestyy. Ei niin, että he olisivat uhka, mutta ero supistuu. Eli tämä kaksikko ei enää kulje ihan sitä parasta vauhtia. Edelleen puristetaan vielä muutama 100 metriä on jäljellä. Tässä on mäkikirikilpailun maali. 500 metriä jäljellä. Karut ovat maisemat. Sumus Siimeksessä tullaan. Tuleeko sitten minkälaista iskua? Siinä katsoo Annies-Lek, katsoo, että tuo kahvila näkyy. Tietää, että kohta ollaan sitten jo huipulla. Ja Nets Contador kääntää siinä parempaa linjaa myöden. Nyt tullaan tässä jyrkkää seinää, 9% tullaan, 350 metriä jäljellä ja Contador nousee siihen rinnalle. Ja nyt tullaan rintarinnan edelleen, jälleen katsellaan kertaalleen 300 metriä jäljellä. Ei vieläkään ratkaisua. Andy puristaa vauhdin vielä kertaalleen huippuunsa. Contador tanssii edelleen. Tulee nätisti siinä hänen pyöränsä takana. Ei ratkaisua, ei vieläkään. Milloin tulee tuo viimeinen isku? Tässä se pitää ajoittaa sitten aivan jetsulleen kohdalleen. Tai muuten sitten, jos avaa liian aikaisin, niin siinä ehtii hyytyä vielä monta kertaa. Jättääkö nyt sisäpuolen auki? Annies-Lek, se on kyllä sitten möhläys. 150 metriä jäljellä enää tätä etapia. Ja näin edelleen silmät tulesta leiskuen tulee Annies-Lek. Contador hänen rinnalla, ei tule eroa, ei tule, rintarinnan tullaan vieläkin. Kumpi on sitten ennen tässä vaalissa? Annies-Lek tulee sitten ja tässä ei taida tulla sitten kamppailua. Contador tietää, että hän on tehnyt kaikkensa ja näin Annies-Lek ottaa tämän etapin voitoon, mutta ei eroa synny. Alberto Contador pysyy kilpailun kärjessä 8 sekunnin turvin.